Holo, gangsterappi soi ja se tarkoittaa vain sitä yhtä ainoa asiaa, että ollaan Vantaalla. Isi sanoisi koko ajan näitä vispiä. Hojo, just sen takia. No en tiedä, se on tullut tavaksi. Sut saattaa sanoa päivä. No päivää. Tere tulemasta Fripa-touhujen pariin. Tosiaan niin... Nyt mennään kohti Malmin niittyä ja käydään heittää kierros ihan tämmönen vanhojen muistelu ja katsotaan mitä siitä tulee. Onko paikat muuttunut, onko korit muuttunut? Ilmeisesti jotain muutoksia siellä on ollut, sen verran on niinku seurannut Malmin niitty Fripa-ryhmää Facebookista, mutta Mä näen Fripan korin. Mutta kyllä se ainakin korit näyttäisi olevan vielä paikalla. Vantaalaisen tapa hieman sotkettu paikkoja, mutta siellä ykkösti odottaa. Mennään katsomaan. No niin, ykkösväylälle päästy. Hieman on muuttunut korjailu ennen tuolla, niin nyt se on tuolla ja tossa joku mandokin tullut. Kori näkyy ton mandon takana suoraan. Eli oikein kautta pitää heittää uudistusta. Mua innostaisi heittämään. Oi. Ei oo yhtään lämmitelty, niin kylmänä vaan. Hyvä. Yes. No niin. Täytyy sanoa, että ihan hyvä uudistus, tehnyt huomattavasti vaikeamman tosta ekasta väylästä. Tuossa näköis heittää mandoihin, niin tuolla sitten penalttiboksi niin sanotusti. Ei oo mikään helppo puttipaikka. Joutuu joko heittää tuolta tai tuolta ja tietenkin haetaan vaikeamman kautta tänään. Ne oiputtaa siellä. Hyvä! Laitetaan tuolta minun. Ei kyllä laitetaan tosta. Vaikea päättää. Baarikortti varmaan. Ihan kiva tämmönen niin sanotusti modaus tänne. Korotettu kori ja sinänsä ei huono uudistus millään tapaa. Tykkään. Positiivinen uudistus. Sitten vanha tuttu kakkosväylä näyttäisi olevan sama, niin mennään sinne. Kakkosväylä. Tähän on pysynyt täysin samana. Ja Joili voi näyttää mallia. Vähän lipes oikealle, mutta muuten hyvä. Tää onkin nyt yksi holariväyli, mitä voi hakea. Jäi vähän vajaaksi toi holarihaku. Joten ei ehkä ollut. Viimeisen päälle hyvä, mutta tällä meni. Kakkonen kuitenkin ihan hyvä startti. Joelilla melkein kolmonen. Kolmas väylä muuttumaton. Sipsta tonne männyn juureen ja kuvat tänne. Käydä.
oli hieno. Mä vain. Nyt sä oot enää suut. Ai jää. Ne vain. Muistakaa, Discrafti toimii. Iskatti on. Nelosväylä ei oo muuttunut mihinkään. 45 metriä noin suunnilleen. Kori tossa. Tää on se one and only holariväylä. Tonäkin me lähdetään alas. Joo, sit mennään alas. Kasi. No niin, heitä säikä. Mä ehkä hain holariin, mutta katsotaan. Tai siis hain. Joillekin hain. Holari. Ai ihan. Toi Tuli tosi vähän. siis suola. No niin, joo. Näitä siis näin pyöreä. Toi on aika hieno. Tästä voi hakea. Mitä? Tähän meni pitkä. Hyvä skip. Hyvä. Aika hyvä. Ei. Ei haittaa. Ei, mitä ihmettä. Ei. Se oli huono kori. No niin, 4 ekaväylä pelattu, 3 alle. Ykkösväylä tosiaan se ainut paari, mikä oli myös uudistus, mikä on positiivisessa mielessä. Eli vähän vaikeutettu rataa. Toki nuo loput 2, 3, 4 aika pirkkaväyliä. Toki toi 3 täytyy sanoa, että kun siinä hysseheitto heitetään, niin se voi osua aika helposti niin oksiarolla pois, mutta nyt ei tehnyt sitä. Väylä 5 mun mielestä näyttää samalta, mutta siellä on vissiin tehty saari tai joku OP-merkintä. Nyt en osaa sanoa mikä toi on, mutta heitetään vanhoilla säännöillä. Eli suoraan koriin. No ei, mutta siis en osaa sanoa, että onko tosta merkattu joku kympinrinki vai mikä toi on toi idea tossa tikutuksessa. Mielestäni se menee tuo takanakin kyllä, mutta eli ilmeisesti tästä on tullut saariväylä. Ja mun mielestä tästä on yksi koivu kaatunut pois, mikä oli ennen tässä oikealla puolella niin sanotusti. Mut joo, ei mitään, katsotaan osutaanko väylää. Tää yksi vetää tää lampiaisia karkuun. Vähän oli nössö heitto, mut en tiedä. Sinne päin meni. Hyvä. Älä sammuta turhaa. Ei sammuta turhaa. Ilmeisesti täällä jostain on ollut joku mando, mutta se on nyt tuo maassa, eli se on varmaan ollut tonne, mutta pääsin jollekin, onks tää nyt sitten Rocksonella. Hyvä Jaeli. Kokeillaan meneekö vielä yksi pirkko. Ei mene. Ei mene. Sitten tämmösen Kyllä se vielä meni. Suuri rohka. No niin, väylä numero 6. 80 metriä, kori on tuolla. Tää on näitä uusia väyliä niin sanotusti, mitä ei ollut silloin kun itse heitti. Mutta oli yksi bonusväylinä kisoissa. Joelin kuvaa tässä, niin, niin kokeillaan hyttä. Katsotaan miten Joelin kuvaus onnistuu. En tiedä, varmaan heittää vaan perushysse flattina tonne. Vähän hysselinjaa, niin ehkä se on ihan hyvä siellä. Vähän tehty sentään vähän jotain. Kato! Siellä on herra Kastemato. Eikö mikäs toi jo? 1000, ei oo 1000, eikö toi toukka? Älä koske, älä koske. En koskenut. Hyvä, annetaan sen mennä turvaan eka. Noniin, voidaan heittää. Aika hieno. Muistakaa aina, että luontoa eläimiä pitää suojella. Ei. It me.
jäi vähän vajaaksi, mutta ihan hyvä tommonen kevyt heitto. Hän tulee takas. Pitäisikö se laittaa tämän nurmikolle? Joku astuu sen päälle. Voitte se laittaa. Isi ota. Kyllä se siihen menee. Otat se tikulla. Herra 1000 jalkasta tai jotain pitää vähän suojella. Noin. Siirretään se tonne niitylle. Nyt se on niityllä. Ainakin pelastettiin yksi tommonen toukka, kenen päälle ei astuttu. Maailma pelastuu. Tästä kotiin. No ne. Tästä kotiin. Ei. Oli siitä. No, oli hyvä. Kiersi kaikki puut. Varo siinä öljystä muuttaa, että älä heitä sinne. Nyt jää sitten vähän pirkkoputti pidemmälle. Katsotaan tuleeko se 5. putke. Näkyykö mua siitä kamerasta? No niin, hei. Oli niin ujo. No niin, sitten ollaan päästy Seiska-väylälle, 68 metriä. Tää on vanhaa rataa Mando. Ja kori näkyy tuolla tosi heikosti, mutta siellä se edelleen on. 7 vuodessa mikään ei ole muuttunut. Ehkä tiimat on isompi. Siinä se on. Katsotaan miten lähtee. Polarihaku. Vähän jäi vajaaksi. Mutta tippu sinne korin. Ehkä 10-5 metriä. Se itse asiassa tulikin ihan korin tasalle. Mitä tästä? 2 metriä. Nyt. On ehkä 3,5. Ei ihan parkkiin, mutta hyvin lähellä. Edelleen yksi kivempiä heittoja, kun heittää hyssäpiikin. Hauskoja väyliä tämmösiä. Sitten päästään väylä numero 7 jo. Vai 8. Menin jo sekaisin. Tää oli 7, eli 8. Tunnetaan. Väylä numero 8 pysynyt samana, entinen 7. Samanlainen väylä. Tosta on katkenut 1 puu. Ja tuo muistaakseni oli enemmän puita, mutta kuten näkyy, niin nekin on poikki. Kori on edelleen samaa vanhaa paikalla, tuolta toi keltainen. Eli fore, flexi, ihan mitä vaan haluaa heittää, kämmentä, upsia, kaikki käy. Katsotaan mitä lähdetään heittämään. Mä ehkä pakotan uudella Firebirdilla niin tommoseen Antsen. 8, isi tuo 8. Joo, eli lähtee heittämään. Isi tää on numero 8. No niin, heitääkö? Tää on numero 8. Tää on numero 8. Ei. Ei, se on hyvä. Meni sinne puuhun. Hassu. Ei tuu. Isi tää oli hassu. Joo, hassu. Tosta on heitetään. Pieni flexi ja sitten ehkä takas. Kokeillaan. Mä en ikinä heittänyt tällä flexillä. Ja katsotaan miten käy. Ei kovin hyvin. Mutta nyt katos kyllä. Se kyllä tuli takaspäin vielä, mutta fore olisi tähän se kaikista helpoin. Siitä muistaakseni tuli ennenkin roiskittua, niin heti kun pitää lähteä kokeilemaan uutta, niin eihän se on. Aina kannattaa pysyä niistä asioista, mitä on. Hyvä.
Isi, mä etä siinä. No niin, se oli hyvä koira. Tosiaan kiekko tuli. Mä en tiedä mitkä nää puutto. Onko tässä nyt joku saari tullut, mutta sillä niin väliä kun ei ole varmuutta, niin ollaan nyt tosti Pirkkoputilla, vaikka ollaan saaren ulkopuolella. Vähän se kimpoili täältä takas onneksi päitä ja katsotaan saadaanko vielä yksi Pirkko tehtyä. Vähän vaikea puttipaikka. Ei, oli löysä. Mutta tämähän on pysynyt samana hyvin pitkälti tää väylällä ja tosta on noita puita vähän kaatunut, niin edelleen vihaan tätä väylää. Väylä, no siinä lukee 72 metriä, mutta voi pitää hyvinkin paikkansa. Mä etän mitään. Oho, se otti vähän kipaketta. Tässä on mukavat tommoset koivuväylät, niin hysseheitto varmaan menisi tuolta oikealta. Ja fore, mitä en ole tänään heittänyt, niin pitäisikö sitä lähteä ihan kokeilemaan, niin heitetään suoraan mukiin. Tai sitten katsotaan miten käy. Aivan surkea hei. Tuuli. Minne sä hei? Mikä värinen? Voitko se vantaa? Viimeinen väylä, niin kyllä sitä pokinkin saa näköjään tehty. Kokonaisuutena ihan kiva kierros tälle extempore täällä päin kun ajeltiin. Ja ehkä oli vähän tarkoituskin tulla, mutta vaimolle sitä ei kerrottu. Joten kiva palata niin sanotusti juurille, mistä kaikki alkoi. Ei uskoisi, että siitä 7 vuotta. 4 vuotta tuli aika paljon kisattua, sitten 2 vuotta nyt viimeiset, niin en ole käynyt yhtään kisaa. 2022 taisi olla viimeisimmät ja tänä vuonna niin ensi kuussa tai toivon mukaan loppukuussa olisi tarkoitus päästä pari kisaa heittää ja ensi kuussa vielä pari kisaa. Niin joskus ensi vuonna MP40 kun tulee täyteen, niin olisi kiva päästä sitten Masterseihin heittää, mutta katsotaan jos onnistuu. Ja tästä varmaan kyllä tulee paljon parempi heittää ensi vuonna kuin minä, että katsotaan mitä tapahtuu, mutta Malmin niitty edelleen toimii, kiva friparata. Ei ole ruuhkaa, lauantai kello on 3. Vantaa toimittaa kerrankin. Ihan hyvässä kunnossakin on, vaikka osittain vähän nokkosta ja niittyä. Oli tarvikin. Tää onkin taas. Joo, mutta pidemmittä puhetta, niin ei muuta kuin ödö ja palataan seuraavaan videon pariin. Jotta voi olla muuta. Fripamiehen paluu kierrokselta. Tai fripapoja. Herra jumala.